Hyvää päivää kaikille. Olen koulutusvastuujohtaja Salla Seppänen Savonia ammattikorkeakoulusta ja olen myös ammattikorkeakoulujen terveysalan verkoston puheenjohtaja. Kiitokset mahdollisuudesta kommentoida ammattikorkeakoulujen näkökulmasta osaamisella soteen hankkeen tuotoksia erityisesti tässä vaiheessa, jossa keskiössä on tutkintoon johtavan koulutuksen kehittäminen. Kangasniemen ja kumppaneiden ansiokas raportti Optimoitu sote-ammattilaisten koulutus- ja osaamisuudistus nostaa esiin osaamisen tarpeet niin jo työelämässä toimivien kuin uusien tulevien ammattilaisten näkökulmasta. Painotan tässä kommentissa tutkintoon johtavan koulutuksen näkökulmaa. Tutkintoon johtavan koulutuksen osalta tärkeää on, että valmistuvalla ammattilaisella on riittävät tiedot, taidot, oikea asenne ja riittävä minäpystyvyys, joka nousee tässä raportissa merkittävän osaan. Minäpystyvyys kehittyy koulutuksen aikana ja sen edelleen kehittämiseen tulisi koulutuksen tarjota valmiudet, koska Kangasniemen raportissa todetaan, että minäpystyvyys on konteksti- ja tilannesidonnainen ja myös muuttuvampi ominaisuus kuin itsetunto tai itsearvostus ja itsevarmuus. Joten se muuttuu koulutuksen aikana ja sen jälkeen. Keskeiseksi kysymykseksi tulee se, miten koulutuksen aikana edistetään ja arvioidaan minäpystyvyyttä ja sen kehittymistä. Reflektio lienee keskeisin väline minäpystyvyyden kehittymiseen ja siihen tarvitaan oman toiminnan ja arvojen peilaamista ammattilaisten kanssa yhdessä. Joten yhteistyö koulutuksen ja työelämän kesken tulee tiivistymään ja muuttumaan vielä vuorovaikutteisemmaksi, jotta minäpystyvyyttä voidaan koulutuksen aikana kehittää. Toinen asia, jonka haluan nostaa esille, on asiakaslähtöisyys ja sen oppiminen. Raportti nostaa esille sen, että asiakkaan tulisi olla mukana opetuksen suunnittelussa, toteutuksessa ja arvioinnissa. Tästä olemme vielä kaukana, ainakin väittäisin näin. Vallitsevana on kolmikanta-ajattelu, opiskelija, ammattilainen ja opettaja, joka nyt muuttuu nelikannaksi, jossa on myös entistä vahvemmin mukana asiakas. Tämä tarkoittaa oppimisen prosessien uudelleen tarkasteluna, ja lähtökohtana tulisikin olla asiakkaan prosessi, hoitopolku, jonka mukana opiskelija kulkee ja tekee yhteistyötä eri ammattilaisen kanssa. Opettajan tehtävänä on ennen kaikkea edistää opiskelijan oman oppimisen analyysiä ja auttaa todentamaan näyttöön perustuvaa toimintaa, jossa tietoon asiakkaasta ja hänen tilanteestaan yhdistetään näyttö ja saavutetaan paras mahdollinen, vaikuttava ja kustannustehokas hoito. Kolmas asia on moniammatillisuus ja ammattien välinen yhteistyö, joka tulee korostumaan uudessa sotessa palvelujen yhteensovittamisessa. Moniammatillisen yhteistyön edellytyksenä on oman osaamisen arvostus, joka siis linkittyy vahvasti minäpystyvyyteen. Lisäksi keskeistä on toisen ammattilaisen osaamisen arvostus ja ymmärrys siitä, mitä osaamista ja miksi tämän asiakkaan tilanteessa tarvitaan. Tässäkin asiakkaan rooli on keskeisin, eli puhutaankin monitoimijuudesta, jossa asiakas on keskiössä ja ammattilaisten osaaminen rakentuu asiakkaan tarpeiden mukaan. Neljäntenä huomionani on, että substanssiosaamisen merkitys säilyy. Eli koulutuksen näkökulmasta tämä tarkoittaa sitä, että jo peruskoulutuksessakin tarvitaan syventäviä, omaan alaan liittyviä opintoja, hoitotyössä esimerkiksi erilaisten potilaiden hoitoon liittyviä, muun muassa kirurgisen potilaan hoitoa, mielenterveysasiakkaiden hoitoa, avohoitoa, kotihoitoa ja niin edelleen. Substanssiosaamisen kehittäminen jatkuu myös työelämässä ja siksi tarvitaan erikoistumiskoulutuksia ja ylempiä ammattikorkeakoulututkintoja, jotka voisivat entistä selkeämmin tarjota myös mahdollisuutta substanssiosaamisen syventämiseen. Esimerkiksi kliininen asiantuntija ylempi ammattikorkeakoulututkinto antaa hyvän mahdollisuuden tähän. Savonia ammattikorkeakoulussa olemme aloittamassa tammikuussa kliininen asiantuntija haavahoito ylempi ammattikorkeakoulututkintoa. Substanssiosaamisen rinnalle raportti nostaa esiin
työntekijyysosaamisen, integroidun rajatyöosaamisen, joiden näkökulmasta koulutuksen kokonaisuutta tulisikin tarkastella laajemmin. Miten hyvin tällä hetkellä tunnistetaan sote-ammattilaisten yhteinen osaaminen ja miten hyvin osataan koulutuksen aikana käydä ammatillisen osaamisen keskustelua eri tutkinto-ohjelmien kesken. Työntekijyysosaaminen nostaa esille oman osaamisen arvioinnin taidot ja myös kyvyn markkinoida omaa osaamista ja koko työyhteisön osaamista. Hankkeessa nousivat uusina tärkeinä osaamisena myös kestävä kehitys, ympäristöosaaminen, tulevaisuusosaaminen, viestintäosaaminen sekä digitalisaatio ja robotiikka. Joten olisiko sote-osaamisen näkökulmasta koulutuksen monialaisen oppimisen laajennuttava tarkastelemaan entistä vahvemmin myös tekniikan ja liiketalouden suuntaan? Kuten raportissa todetaan, niin pedagogiset ratkaisut voivat olla moninaiset. Raportin mukaan simulaation kautta oppiminen on tehokasta ja myös ongelmalähtöisyys tukee oppimista parhaiten. Itse asiassa simulaatiopedagogiikka rakentuu ongelmaperustaisuuteen. Case-perustainen oppiminen ja digitaaliset oppimisympäristöt mahdollistavat monialaisen oppimisen, jossa esimerkiksi lonkkamurtuman vuoksi hoitoon tulevan potilaan tapausesimerkissä on oppimisen edellytykset ensihoitaja, röntgenhoitaja, lääkäri, bioanalyytikko, sairaanhoitaja, fysioterapeutti ja sosionomiopiskelijalle. Oppimisen tulisi tapahtua todellisissa tai mahdollisimman lähellä todellisuutta olevissa tilanteissa, joten raja oppilaitoksen ja työelämän välillä loivenee ja eri oppimisympäristöt sulautuvat yhteen mahdollistaen joustavan ja vaikuttavan oppimisen, jossa arvioidaan osaamista, eli tietoja, taitoja, asennetta ja minäpystyvyyttä. Toukokuussa 2018 käynnistyi yleissairaanhoitajan perusosaamisen 180 opintopisteen arvioinnin kehittäminen hanke, joka määrittelee sairaanhoitajan perusosaamisen ja sen arvioimisen tuottamalla valtakunnallisen osaamisen testin. Lisäksi hankkeessa rakennetaan kliinisen osaamisen oppimisen kehittävää ohjausta ja arviointia niin, että eri oppimisympäristöissä eri tavoin hankittua osaamista voidaan todentaa ja ohjata koko koulutuksen ajan. Tämä mahdollistaa myös työelämän aktiivisen roolin kliinisen osaamisen varmentamisessa. Lopuksi korostan, että ammattikorkeakoulujen näkökulmasta tärkeä on yhteistyö, sillä laadukkaiden, selkeiden ja työelämän tarpeisiin vastaavien koulutuskokonaisuuksien suunnittelussa tarvitaan yhteistyötä eri toimijoiden kanssa, koulutusorganisaatioiden, niin toisen asteen kuin yliopistojen, työelämän ja kolmannen sektorin toimijoiden sekä asiakkaiden kanssa. Tarpeet koulutukselle nousevat työelämästä, koulutuksia tulee suunnitella yhdessä ja enenevässä määrin myös toteuttaa yhdessä työelämän kanssa. Tutkinto-opiskelijoiden ja työelämässä toimivien ammattilaisten yhdessä oppiminen, esimerkiksi asiakaslähtöisyydestä tai yrittäjyydestä, voisi synnyttää uusia innovaatioita ja työskentelytapoja, joissa lähtökohtana onkin asiakkaan tarpeen eikä organisaation tai ammattilaisten tehtävänkuvat ja rooli. Joustavien opintopolkujen luominen ei onnistu, jos jokainen meistä haluaa touhuta omalla hiekkalaatikolla. Pitää suunnitella opintoja niin, että opiskelija pystyy joustavasti liikkumaan ja etenemään erilaisia oppimisen polkuja. Tarvitaan uusia avauksia ja joustavia malleja, esimerkiksi opiskelijoiden käytännön harjoittelun polkujen kehittämiseksi. Kokeiluja on jo tehty, muun muassa moduulimallit harjoittelussa, yhteiset taitopajat ammattilaisille ja opiskelijoille sekä moniammatilliset simulaatiot. Mutta haasteena on asiakkaan polun mukaisen oppimisen mahdollistaminen ja kehittäminen, koska silloin asiakaslähtöisyys avautuu opiskelijalle ihan uudella tavalla. Kiitoksia.